Koronapandemia pysäytti koulutuksen ympäri maailmaa. Tiedämme, että etäopetus on vaikuttanut koululaisille ja opiskelijoihin eri tavoin. Opettajien haaste on kuitenkin ollut sama molemmilla aloilla. Tässä insertissä 2 opettajaa Stadin AOsta kertoo, kuinka tämä on toiminut heidän ja opiskelijoiden kannalta. Etäopiskelu on sujunut sellaisilla opiskelijoilla, ketkä ovat aika itseohjautuvia, niin aika hyvin, mutta opiskelijat, kellä on tuen tarpeita esimerkiksi oppimisessa tai muuten vaan ehkä huono ympäristö kotona opiskella, niin heille etäopiskelu on ollut vähän vaikeampaa. Kyllä se on varmasti vaikuttanut opiskelijoihin monellakin tavalla. Toiset ovat ehkä selvinneet helpommin ja toisille on etäopetus ja opiskelu haastavampaa. Minä ehdottomasti pidän enemmän lähiopetuksesta ja lähiohjaamisesta, koska kuitenkin se ihmisten kohtaaminen ja sen oppimisen tukeminen kasvokkain ja samassa tilassa on aivan erilaista kuin etänä. Pidän kuitenkin ehkä enemmän lähiopetuksesta. Se on paljon helpompaa toteuttaa opetusta. Lähiopetus toimi ehdottomasti parhaiten useimmille opiskelijoille ja opettajille. Etäopetusta tulee kuitenkin olemaan vielä pitkään.